Se oli sellainen reeni. Mä jotenkin niinku eilisen illan jälkeen niin penasin ihan kauheasti se treeniviikko alkaa. Ja tota, pitkästä aikaa liittyen niin aika hyvä puuki tähän hommaan. Aamureenikin kiinnosti ihan eri tavan. Ja tota, juotiin kahvit siinä ja sit mä ajattelin, että mä rupean reenaamaan. Ja repin ja Samin piti tullut tsekkailemaan vähän mun reeni, että mä tosiaan reenaamaan yksin. Ja tota, eihän ne sit tullut puhumaan mistään musta kuin töistä siis siinä, kun mä reenasin. Se on niinku just semmonen asia, että tuota tangostakin ja toiset keskustelee sitä, että onks mä laittanut kalenteriin tunnit oikein vai en. Niin tota, ei nosteta hirveästi mieltä. No, mä sit kelailin tossa vähän aikaa, että ylipäätänsä kun elin kuntopyörää ton reenin päälle, että mitä tässä tekisin tosiasiaa. Siis se, että Ilha sanoi mulle lokakuussa, että mun elämän takia niin mä oon niin luji ammattiurheilija-arjesta. Kannattaa miettiä sitä, että haluuks mä tehdä sitä ammattiurheilija-arkeena ollenkaan. Mä oon ollut koko tämän järjestelmän kanssa niin koville, että mieti tarkkaan, haluatko sä niin jatkaa sitä ammattiurheilija-arkea, kun se ei kauheasti anna. Onhan se vähän niin, varsinkin niin kuin mä sanoin, että mä itse toivoisin, että mun olisi hyvä fiilis nostaa. Et se hyvä fiilis olisi semmonen ihan mukava. Kyllä mä reenat tykkään, mä tykkäsin reenat rauhassa, mä tykkäsin reenat silleen, että et, no joo, nyt mä kysyin tosta tota, muutaman noita nostajattareilta, että pääsisikö mä reenaan välillä heidän kanssaan heidän salin ja siihen ei vastattu taas ollenkaan, niin silleen, että joku mä reenaan yksin, koska näköjään niin kuin sanoinkin, että Samista esimerkiksi ei kauheasti seuraa ole ja sitten vielä kyllä avioliitto, kun mä oon ikäänny siitä, että se harjoittelu ei ole sellaista, mitä mä toivoisin. Sitä on se fiilis sille. Niin kuin sanoin, että sehän on helppoa, ehkäpä tää tammikuuta sitten aukeaa. Morjesta vaan, Annin auto V-logista. Tulin tässä pari tuntia sitten Italiasta. Mulla on vähän videopätkää, sen voidaan käydä katselemaan näitä videoita. Noin. Äijä tuli töni. Hei, kato, siinä on suomalainen mies pitää maski. Oikein niin ensihoitajan malli. Kulli ulkona. Joutuu ihan avainta vääntää, että pääsee jeepillä eteenpäin. Ois tuolla ollut kyllä tuo Maseratiinkin, mutta... Ei asia, ei. Painon nostaa pikkaa ihan riitä tuo. 79€, 3 päivää oli aivan. Puhu sumu. Äijä heti pelastaa, vitsi Italia. 120 lasissa ja pösö painaa horisonttiin. Lähdettiin Italiaa tosiaan laskemaan. Me piti lähteä Teneriffalla viikoksi, mutta mä en kyennyt irrottautumaan työrupeamasta. Ja Teneriffalla oli tarkoitus lähteä reenaamaan, niin tehtiin semmoinen ratkaisu, että lähdetään ihan hupireissulla pariksi päivää. Hupireissuja ei itsellä ihan kauheasti ollutkaan. Et just sanoin, että mä oon 6 päivää matkustanut viimeisen 6 vuoden aikana niin, että ei olisi ollut painonnostokenkiä mukana. Ja tässä on 2 niistä päivistä, ei ihan hirveästi. Mutta tää on kardio. On, ja siis idean on nyt se, että pari päivää kovasti mäkeä, sitä lennetään takas 21€ maksu lennot. Vaikeintahan tässä, niin kuin sanoinkin, että totutella siihen normaalin ihmisen arkeen, että voi vähän vetää välillä pizzaa ja käydä laskemassa, ja se ei ole pois mun sunnuntai painonnostoreenistä. Katsotaan, että kuinka kertaa tulee kaaduttua.
semmonen, ei oo bumerangi, tää on ihan vaaka. Tosiaan, niin en oo muista, että milloin mä olisin viimeksi ollut ihan lomalomareissulla, että pari päivää rinteessä ja sit siihen omat jumpat päälle ja teki kyllä tosi hyvää, ettei tullut hirveästi murheita mietittyä. Ja sit mä kirjoitin mun päiväkirjaa pitkästä aikaa. Mulla on teki hirveä paine siitä, kun kaikilla muilla yökkipaikat ja hirveä selkeänsä, että minne ne haluaa erikoistumaan ja missä ne tekee töitä ja millaisia töitä voi ei. Ja sit kun mä en, musta esimerkiksi tuntuu se, että mä sitoutuisin 9 kuukaudeksi tässä tilanteessa tiettyyn paikkakunnalla. On mulle tosi raskasta. Se voisi olla Helsinki se paikkakunta, mutta Helsingin palkkataso noissa on tosi huono. Et jos vaan pystyy ja mullakin on se mahdollisuus, että mä voin olla muualla, niin se olisi taloudellisesti kannattavampaa. Mutta kun mä tästä meinaan niin täysin vielä ruveta treenaamaan, niin mä en voi mitään 100% työ rupeamaan tehdä ees. Eli se tarkoittaisi osa-aikaista diiliä ja välttämättä se yökkiohjaajat ei siihen suostu, niin sit se on vähän probleemallista. Ja sit se tarkoittaisi sitä esimerkiksi, että jos mä tekisin vaikka 50%, niin sit mun pitäisi olla se 2 kertaa kauemmin. Eli se, että sitten se mun yökkikasta kestää niin kuin sen 9 kuukauden sijaan, niin 18 kuukautta. Ja sama homma, että meillä on nyt tulee sit syksyllä, mä pääsen ensimmäisen kerran hakemaan erikoistumista. Ja on mun siis semmosia niin juttuja, mitä mä mistä mä tykkään. Mä tykkään tosi paljon pienkirurgiasta ja sit mä tykkään fysiatriasta. Fysiatria on kivaa, yleislääketiede on tosi kivaa. Ja urheilulääketiede toki olisi yksi vaihtoehto, mut mä oon niin syvällä ollut niin monta vuotta noitten valmennushommien ja muiden takia siinä urheilulääketieteellisessä testaamisessa ja muissa vastaavissa asioissa, niin mä en tiedä, että olisiko siitä erikoistumisesta semmoista hyötyä mulle. Niin elämää avaavaa hyötyy mulle, että se mun kannattaa erikoistua urheilulääketieteeseen. Et voi olla, että musta olisi enemmän hyötyä esimerkiksi niin sanot, fysiatrin tai kirurgina siitä, että sit pystyisi hyötykäyttämään niitä omia vahvuuksiaan. Mutta se on semmoinen, niin mulla on niin monta polttavaa semmoista ongelmaa itseni kanssa keskusteltavana, on se, että mikä musta tulee isona. Ja tietyllä tavalla, niin kuin sanoit, että tauko on aiheuttanut ahistusta siinä, kun en ole vaan reenannut ja nyt sitten tehnyt kaikkea muutakin. Niin mikä musta tulee isona, eli haluanko mä erikoistua, pitääkö mun erikoistua heti, kun mä oon vähän vanhempi kuin muut, ja pitäisikö se tapahtua nyt heti vai milloin. Sitten toinen asia on se, että haluanko mä perhettä vai en. Et se on asia, että mun mielestä puhutaan ihan liian vähän, että naisurheilijoille niin se oman urheiluuran jatkaminen ja oleminen, niin siinä on aina se, niinku, se vaakakupi se, että sun keho vanhenee. Ja ei se ihan jokaiselle esimerkiksi ei onnistu se, että 40-vuotiaana teet vasta lapsia. Eli siinä voi tulla biologia vastaan. Ja sitten meillä tolkutetaan ihan liikaa urheilijoille, nuorille urheilijoille sitä, että varsinkin painonostajat kuvittelee, että 25-vuotiaana niin se ura on jo ohi. Mutta kun se ei ole niin, vaan se, että kun puhtaan urheilijan harjoittelee, niin se urakaaren pitäisi olla pitkä. Niin se, että esimerkiksi raskauden ei tarvitse hidastaa sitä uraa. Mutta se pidetään jotenkin, niinku, sitä pidetään tosi haasteellisena, sitä pidetään tosi vaikeana. Vaikka tosiasia on siis se, että esimerkiksi naisten kehot on erilaiset, mitä sä palaudut raskaudesta, sitä ei koskaan voi tietää. Mutta se, että se keskustelu ei ole kauhean avointa, että mitä se, niinku se esimerkiksi sama asia, kun naisten hormonitoiminnasta ei viittytty puhua, koska no, niinku esimerkiksi se, että sitä pidetään itseisarvona, että naisilla ei ole kuukautisia, että se on hyvä juttu, vaikkei se oikeasti ole, niin se on sellainen asia, että mistä haluaisin ehkä, tää on, niin kun, nyt on ihan siis semmoista kunnon mutuilua, mutta olisi kiva katsoa, että löytyykö tutkimuksia siitä, että mä epäilen, että nyt kun jos mietitään lajeja, missä on tullut paljon rasitusmurtumia, meillä Suomessa esimerkiksi tällä hetkellä loukkaantuneita ammattiurheilijoita paljon, niin on lajit, missä käydään matalissa rasvaprosenteissa, ja jos se tehdään nopeilla pudotuksilla, niin mitä se tekee sen luuston kannalta, koska estrogeenin määrähän vähenee ja isot pudotukset naiset laskee estrogeenin määrää, niin se tarkoittaa myös siis silloin sitä, että se luu hapertuu. Et voiko olla, et, niin kuin sanoinkin, että et sen estrogeenin mittaamisella esimerkiksi harjoituskauden aikana voisi olla hyötyä siis siitä, että pystyttäisiin välttämään niitä loukkaantumisia. Mutta itse on vähän kelaillut siis sitä, että omat loukkaantumiset, kun olin tosi pitkään tosi pienissä rasvoissa, söin huonosti, olin stressaantunut, niin se on vaikuttanut mun estrogeenituotantoon. Eli mulla on ensimmäistä kertaa niin olympiakarsin aikana sekossa esimerkiksi kuukautiset.
niin se todennäköisesti oli yksi tekijä siihen, minkä takia mulla tuli sitten loukkaantumisia vähän enemmänkin tuossa viimeisen kvartaalin aikana. Onko se kvartaali kai se on? Niin, olisi hauska nähdä, onko niissä mitään tutkimuksia. Mut mä lähden nyt tonne reenaamaan. No niin, rohkeasti vaan. Jes, jes. Pidä. No lasketaan. Ei siinä ollut mitään ongelmaa. Ei, ja siis se on ollut lava, se on 4 metriä jo kisalava. Niin, mutta ei kai siinä ole mitään semmoista sääntöä, jos sä meet niinku... Saa juosta, 4 metriä. No niin, sun vuoro. Moi. Oli niin hirveet paineet, kun oli videokuvausta ja kaikkea, niin oli pakko nostaa hyvin. No oli ihan ok saattu. Oli. Niin. Ei vaan voima. Jes, hyvä! Paljon parempi. Tuohon kun saisi kyynärpäät vielä kääntymään, niin se olisi tosi puoli. Nyt se oli tosi hyvä se ponnistus. Jep. Rinta pystyy. Rinta pystyy. Hyvä. Ja yläselkää vaan töihin. Lavat ystee, yläselkä tiukaksi. Paina. Hyvä. Tänään on ollut hyvä päivä. Aamu tempas 8. Ja Teemullakin meni aika hyvin reenit. Mä en ole poikia nähnyt pitkään aikaa, kun korona on vähän haitannut sitä, mutta se ei ollut se mun ilon aihe. Mulla on tänään ihan hirveästi tekee kerrottavaa. Niin eka asia oli siis se, että mulla on ollut selkä tosi paskana, se on niin kipeä, että mä ajattelin, että tästä ei tule yhtään mitään. Kunnes mä totesin, että mä sen laskettelureissun jälkeen reenannut sunnuntai, maanantai, tiistain tupla ja tänään. Ja mä koko joululoman reenasin 4 kertaa viikossa, nyt mä reenannut 4 kertaa 3 päivää, niin se on kai hyvä juttu. Mutta mä pääsin geriatrian tentistä läpi ja se on niinku, se on heti ihan olisi selkäkin, mutta mulla on aina 2 tenttiä jäljellä. Ja sitten eilen mä saan lähdettyä mun artikkelin, sinne tuli vaan korjauksia, mitkä mun pitää tehdä tänään. Ja lisäksi mun pitäisi korjata, mitä mä nyt rupean kuvaamaan, niin Kelan tilaaman yhteistyökuvion. No ihan kivoin, että yhteistyökuviot siis sinänsä. Mut sit välillä tälleen, kun ne pykii ja mä teen virheen niihin videokuvauksiin, niin kuultuu kuvaa uudestaan, niin se on vähän raskasta. Mut pidemmittä puheitta, niin me siirrytään Samin kanssa kuvaamaan nyt Kela-markkinointiyhteistyötä, eli Shalom. Ai niin, kaiken tän onnen ja ilon keskellä, niin sit mä unohdin ihan sen nyt, mistä mun piti sanoa. Mulla on tullut taas vähän tämmönen aihe, että mä käyn pissään. Mun pitäis nähdä Niskasen Veera, mä oon siirtänyt sitä viikolla. Sitten mun on pitänyt nyt 1,5 vuotta Saaran uudessa asunnossa, Auran Saaran. Ja viime viikolla sovin 2 kertaa päivään, niin sitten peruin ihan viime dingas. Mulla oli kyllä tosi hyvä syy, mä kaaduin pyörään. Mut. Mun pitäis saada taas vähän tästä elämästäkin. Mulla on vähän sellainen ongelma, että jos mä käyn töissä reinaa paljon, niin sit mä sulkeudun. Nyt mulla on taas vähän sitä ongelmaa. Mutta mä koitan saada tän asian skulaamaan nytten, niin lähiviikkojen aikana.